Tää on ihan hirveä. Terve! Me Koskituuri Racing Teamissä ajetaan ensi kesän rallycrossia RX Mastersissa. Ja me ollaan päätetty nyt laittaa oma YouTube-kanava. Sieltä pääsette seuraamaan meidän tiimi touhui tämä ja yhden toisenkin Starletin ympärillä. Mut nyt meidän ensimmäiseen videoon me tarvittais teidän apua. Me haluttais tietää, että mitä te haluatte tietää meidän tiimistä ja rallycrossista yleensäkin. Eli me tehdään ensimmäisellä videolla pieni esittelyvideo ja olisi kauhean hieno homma, jos te voisitte laittaa tämä video kommenttikenttään tai sitten suoraan meille yksityisviestillä kysymyksiä, mitä te haluaisitte tietää tämmöisestä uudesta tiimistä, niin me vastaillaan niihin sitten sillä videolla. Olisiko se mennyt sillä? Terve!